Noniin, moikka vaan, se on Lego 12 täällä. Ja Jonne. Jonne. Aloiteltais Mod Sauce-sarjaa. Ja aurinko menee alas. Tehdäänpä tää kikka. Laitetaan nää pois päältä. Kyllä, aloitetaan Mod Sauce-sarjaa ja ota kukkanen. Ota. Miten vaan haluat. Ei, oota, kato. Otan tuunaa näkkiä tän. Ihan vapaasti, mä käyn hakkaa pois puuta. Kato. Mulla on monta peniksiä pyllyssä. GG. Katohan mun. Ei oo mitään. Ei mitään! Se on mukannut pois. Mulla on tämmöset hienot söjöt. Tainanpa pitää nämä. Joo. Hakka puuta. Tää on vähän hidasta. Onks toi todellista? Mikä? Me ollaan aloitettu siis tää meidän vähän servulla. Meillä on siis, me ollaan pelattu tällä servulla jo noin viikko. Meillä on kämppä tuolla. Se on meidän lomakämppä. Jonne, kato mihin me spawnattiin. Tai no, spawnattiin. Elikkä tässä onkin hyvä kohta näyttää tää meidän kämppä. Oh god. Mulla on pitkä matka sinne. Lähdenkö mä juoksemaan? Joo, heippa. Mä voin esitellä tän vaikka sitten seuraavassa videossa paremmin. Auttakaa, tuolla zombeja. Mäpä TPn sinne, johtuen siitä, että mä tarvin me tarvitaan sängyt, koska meillä on melkein tonni matkaa. No ne sängyt pitää mutta hajottaa tuolta vanhasta taas tosta toisesta. Mä en spawnannut vissiinkään siihen sänkyyn, tai sit sä tappoit sen, ei hyvä. Ei hyvä, kun ei huono. Tuolla on miekka. Juoksi. Joo, mulla on miekka. Puumiekka ei paljon auta näitä kavereita. Ai saatana. Ai että. Kyläläisvillake. Kyläläisvillageri, okei. Kyllä. Näitä spawnaa niin nopeesti, mä luulen, että me ei saada näitä ihan. Kato mitkä mulla on. Mulla on boostit. Perse tulee. Autakaa. Tuli polttaa, lähdetään toiseen suuntaan. Okei, perse palaa, lähdetään karkuun. Nyt sattuu. Tässä on tämä crafting station. Ai siellä alhaalla. Ei, kun tää on ylhäällä. Oitakko meitä tästä puupikin, sit mie hakkaa tosta vähän kiveä. Ja pitää paikkansa, me ei saatu noita achievementteja, me edettiin suhteellisen nopeasti. Peli parhaat kammaat. Niin tähän, no en tiedä itse asiassa. En tiedä mitä Yksi hela. Puolella. No hätä. Mä valitsin tän Highlands Campakin. Joten täällä kannattaa tippua. Juu, huomasin. Hieman se voi sattua. Onks sul pikki? Ei ole pikki. No mie vaan hakata tästä kiveä tähän sulle kivisen pikin. Hakkaat kiveä, teet mulle puutukatsen. Ei meillä sano puu. Tehdään tähän meidän talo, ei tähän. Ihan rumma tulee. Me tehdään se tuohon vuoren seinämään. Mä katsoin, että tuohon sais niin hieno lasista. No kato mikä mitä ei oo. Mulla on tunne, että mä en edes halua nähdä sitä. Miks? Mä oon nähnyt sun kämppiä joskus. Olihan se viime servun kämppä aika nätti. Mä täysin just, että mihin. Jonne. No? Meidän alapuolella on village. Onks? Hetkonen, toi ei oo village. Village? Villagaa. Toi ei oo village. Tuolla on noita essence-perrejä. Essence perre bush. Niitä eikä essence perriä. On siinä niitä perrejä. Väärä termi. On siinä niitä perrejä kiinni. Siellä on ametistia. Tuutko tänne? Otan nää tästä mukaan. Sitten sinne farmi sinne ylös. Nyt tehdään molemmat meille kirveet. Tehdäänkö suoraan ei tehdä mitään puukirveitä ollenkaan tai niitä? Miten kiviset? Me olisi voitu tehdä noin Tinkers Constructissa suoraan.
Puol HP. Ei hätää, niin on mullakin. Pers kuolla. Eikö se oo Ei se perus oo vasta 1-0. Viime pelissä taisi olla kyllä 200-0. Niin. Minulla. Meillä tuli aika kova kilpailu viime servulla siitä siis. Meillä oli me tehtiin siis seinällinen, seinä noille Päin. päille. Ja niin se oli suhteellisen täys se seinä sitten servun loputtua. Mä raivaan meille tähän pienen alueen, niin tähän sitten tehdään. Niin, sit se servu meni sen takia... Mihin se pois on jostain kasvista? Servu meni umpeen, koska kukaan ei pelannut siellä. Se meni umpeen vaan sen takia, kun sä et maksanut sitä. No, emme kattonut sähköposti. Ja sit kun olet siellä Amerikassa, niin emme tajunnut. Mä olin 2 viikkoa pois ja mä tulin takaisin ja mä näin, että servu on kiinni. Mä vähän huolestuin, että mitä Velko meni tekemään. No niin, on lopuksi. Mä tajusin, että mä kuolen ihan justiinsa pitkään. Meiltä tuli poliisto vielä. Jonne on sun ruokaa. Rottefressi. Anna. Tuu tänne. Mä en tiedä selviiks, mutta mulla on puoli food baria. Missä sä oot? Täällä alhaalla. Tuossa on muu talo. Ai, tehdäänkö me omat talot niinku vai? Ei. Tuu katsomaan mikä on tää. No se on siellä. Tässä on jo ovikin. Tää on semmosia puskeja, marjapuskeja kasvaa täällä. Mä en löytänyt yhtään. Onko se sitä rottenflessia vaikka? Otahan mitä sulla... Jonne, Siinä... Jonne. Hmm. Mulla on armoria. Ruokaa mä kuolen ihan. Miten sulla on armori? Ai tosta siis sait armoria vai? Joo. Hei, miten me saatu pienen kartan tosta pois? Tosta oikeasta alareunasta. No, se oli vissiin äänestä, kun se lähti. No siis tässä on niin paljon... Ei lähe. No, Kuuntele vaikka mihin rämpästä. joo, kyllä kuulen. Ei lähe. Niin siis... Asutaan tossa ensimmäinen yö. Joo, ihan hyvin voi asua. Mä katon, jos mä löytäisin ensinnäkin jotain marjoja tästä. Ja jotain mitä syödään. Ei me voi lähteä hakemaan marjoja. Tuolla on marjoja. Mut vitsi mä menisin hypätä ja tajusin, että mulla on puoli helavaa. Me hyppäsin 3 blogista enkä menettänyt mitä. Ei 3 blokista menetä helaa. Nyt mulla on 3 pärrypushia. Sä sait kuinka monta perriä niistä. Yhden. Älyä. Täällä on PvP päällä. Niin on. Mä en tiedä miksi sä pidät sitä päällä. No nyt ei. Eikö säätäkö sitä? Enkä nyt alakkaan. Sä oot vähän laiska joskus vai? Pik- Marja. Mielisin muuttaa. Ui vitsi. Onkohan tää niin mutabioma? Mä en oo nähnyt. Tiedätkö kun tää hyppää, niin tää tulee muuten kuolemaan aika nopeasti. Miten? Ei tää ookaan siitä. Ei olekaan, se on juoksuhiekkaa. Mä voin miettiä, että vielä... Jonne, mitä sä saat sitä on. Tuossa puussa kasvaa marjoja. No mun. Mua häiritsee tässä pelissä yksi asia. No. Yli kaiken. Mm. Kun mä hoveraan näitten itemeitten yllä ja painan shiftin pohjaan, niin siihen tulee unnamed. Niin jos siellä lukee just, että shiftillä saa lisätietoa, niin mä en saa sitä tietoa. Mulla toi aiemmassakin päivityksessä tuli toi sama bugi. Ja sit kun se lähti, niin mä olin niin iloinen. Ja sit mä kaadoin tän pelin. Mitenköhän se tapahtui taas vaihteeksi? Mä saatoin kaata koko serverin siinä samalla, mutta
nyt siinä, aina kun mä joinan tälle serverille, niin tulee hirveän kova semmonen Minecartin ääni. Samoin. Ihan persestä. Onhan se. Mä en ymmärrä, miten mä aina onnistun siinä. Mä en tiedä. Se on taitava. Olen taitava. Ruveta ylös. Mä oon taitava kyllä kaikessa täällä MC:n puolella. Onks noi berrejä? Onks noi berrejä? Ei, ne ei taida olla berrejä. Ei oo. Jos näet noista puissa kasvaa, niin semmosia kasveja niitä kannattaa ottaa. Joo, mut Jonne. No. Huomaatko mitä kello on? Kello on yö. Ai. Lähetääpä takaisinpäin. Mä luulen, että mä en kerkee. Koi. Aha, sun miekka. Ja puoli HP:tä. Samoin. Lähellä skellet on näitä paljon. Eihän ne paljon ota kiinni edes. Paljon. Ai niin, tää on näitä Bams Harvest Craftin tavaroita. Bams Harvest. Ui vittu. Ui saakeli. Mä en selvii tästä matkasta hengessä. Me hyppäsin just 4 blokkia. Eikä tullut vielä mitään. Jonne saa vedät videoita. Niin, tän kanavan tulevaisuudesta sen verran nyt tähän väliin nyt luulen, että täältä tulee nyt tätä modsaucia tulee ehdottomasti lisää. Todennäköisesti tää ei välttämättä ole päivittäistä näiden videoiden tuleminen. Johtuen ihan, että mulla on itselläni aika paljon harrastuksia ja mun vieressäni seisoo Creeperi. Mulle mitä. Sä vaan vedät sillä, että tietokone on pöydällä ja siinä piirretään. Se on sun harrastus. Jonne. Oothan hetki. Tässä voi mennä hetki. Niin kuin tässäkin. Mä pelastan meidän talon. Tuossa on tulivuori. Tässä on bambua. Pääsi sisälle. Ota nyt, missä sä oot? Mä oon meidän talossa. Sulla on creeperi pää, niin tää on vähän huonompi puoli. Mä luulen, että mun pitäisi tehdä tortseja, koska tää on aika pimeä tää meidän kämppä. Mä syön kaiken mitä mun Hot. Mä kaiken mitä täältä voi syödä. Sieniä ei voi syödä yksin. Snap. Ai, se talo on siellä. Me meni vaan korkeammalle ja korkeammalle koko ajan. Ui vittu. Meinasin. Mä en edes tiedä miksi mä tein näitä uudestaan. Arvo mitä? En tee kaikesta. Perkele. Saanko TP:tä? On täällä kodessa. Kun meidän aiemmassa kämpässä ei ollut mitään hätää tyyliin damagenuttamisen kanssa. Me ollaan käyty Endissä ja No ei muuten, me ollaan käyty Endissä. Mitäs me tehdään se Ender Dragonin kanssa sitten? se ei voi respawnata. Joo, mä luulen, koska se fight on aika epinen yleensä. Tiedätkö miten se voi respawnata? Spamekin. Ei, summan. Niin, summon kommandilla, se on toinen. Kattokaa tätä. Kattokaa tätä eeppisyyttä. Mun pää. Mun pää on itse asiassa... Mulla on osmio puutsit. Arvatko mitä? Työ haluatte nähdä eeppisyyden. Miksi me ottaa mun hautakivää mihinkään? Miksi? Siinä on... Ei on. Miksi on obsidiania? En tiedä. Onpas outoa. Mä tiedän, mulla ei ikinä ollut tämmöstä. Meppää taaksepäin. Siinä on mutta. Ihan. Tää on nyt hieno. Tulee tämmönen hidastus. Me pitää varmaan lähteä mainaamaan. Mitä tästä tullasta? Niin. Ja mä voisin sen verran sanoa, että täältä tulee varmaan CS outo joku päivää. Mitä luulet, Jonne? Haluatko kuvata CS? Haluatko Marjan? Haluan Marjan.
Siinä sinulla on marjoja. Tarvisin 3. Hei, mä sain 3, jes. Rotten Flesh ei ole sama kuin marja. Nyt on. Okei. Kuumata persessä. Persestä kututtaa noin paljon. Joo, jos mä HP renginäs nopeasti. Skeleton on persestä. Sain paskahalvauksen. Mä se, joka saa paskahalvaukset. Mä käyn nyt. Mun on pakko saada ne mun tavarat sieltä. Haluatko sä tulla tänne mun tukiaukoiksi? Tulet silti. En kärkä. Mä sain lapion. Okei. Mulla on kuparinen miekka. Missä mun gravestone on? En tiedä. Mä en tiedä sen verran tästä, kun tällainen. Mä tiedän sen, että Chesti. mä oon isoissa ongelmissa. Niin, mutta tässä Modsosissa on se juttu, että meidän sanoa ominaisuus. Että tuo zombit ne tappaa nopeammin. Siis ne tekee enemmän damagea. Tai sit siihen vaikuttaa se, että niillä on miekat yleensä kädessä. Niin. En tiedä kumpikohan vaikuttaa enemmän. No sehän on se, että ne tekee enemmän damagea. Ei, tässä ei ole sitä. Onhan. Ei, Ihan varmana on. ei, mä oon 99 varma, että ei ole. Mä tiedän kyllä. Jos katsoo eteen, niin täällä on zombi. Se on tako päässä. Tako. Tää on turvallisempaa päivällä. Jos joku katsoo karttaa, niin mulla on aika paljon zombeja perässä. Oho. Lähdetäänkö kämpille? Tässähän me on. Vähän virttiä mukaan sitten. Miks mä en nyt voinut tehdä chestiä ja jättää mun tavarat tänne suojaan? Täällä on chesti. Ei ollut ajoissa. Elikkä näillä mennään sitten. Kuinka mun päivään on? Vähän aikaa. Okei. Ei oo hirveen pitkää aikaa. Mennäänpäs toi kuu nopeesti. Kuussa aika ei mennyt ihan niin nopeasti kuin kivasti No. silloin. 2 tuntia kestää yö ja 2 tuntia päivä vai mitä se on? Nee, no ei se kauan kestä. Ei kauaa kestä. Ei se oikeesti mennyt edes 2 tuntia. En mä muista, se on joskus se oli ollut 2 tuntia vissiin. Mutta mä muistelen nyt jotain semmosia lukeneeni sieltä. Kato mitä tuolla chestissä on, siellä on bambuplänkkeja. Verismaitto, eikö veristorch? Me voi lähteä mainaamaan. Ihan kiitollinen ystävälliset. Ari, timantti on ihan arvotonta tässä modissa. No ei kyllä. Ei vaan. Ani kun se oli Attack of the Beatings. Varmaan se siinäkään ihan arvotonta, mutta... Onhan. Sitä löytää niinku dirtin joo, säästä. joo, se on totta. Sitä löytää paljon. Missä on kaalit? Mun inventorissa. No, heittäisitkö? Mun inventori on tuolla. Oh, fuck you. Se on bitch. Lähdetään minä mukaan. Aloin katsoa, että tuolla leivistoin. Mä en ymmärrä miksi tuolla... Kuule, mennään alakautta sen Mä olin menossa sinne alakautta, mutta siellä takana oli armeija odottamassa mua. On ne nyt se ummessa. Siinähän se on. Yes. Aja. Kamaa niinku siis pelin logiikat. Tuolla on... Au. Jonne. Mitä? Ensinnäkin mä tarviin sängyn. Toiseksi, sinne käveli zombi ja se oikeesti lämäs. Mä en ymmärrä. Siinä ei ole edes miekkaa. Mä luulen, että tässä voi olla joku semmonen modi, että zombei on vaikeutettu.
tässä ei mun... Fuck me. Sitä tulee 120 zombia. Se mä tiedän, että se on special mobsia ainakaan. Nyt voi sattua. Sattu. Nyt juostaan! Nyt kun ne ei agro suhun, niin ne agro muhun. Siinä mentiin. Sinne meni. Ui helvetti. Nyt kun me päästään tänne meidän talon turvaan, niin laitettaisiko vaikka tää nurkkiin tämä jakso? Tuohan kyllä... Ota hetki. Odotapa hetki. Kun minä käyn plukkimassa niitten syntymä... Haluaisitko sä tehdä sen ensi jaksossa vaikka? Ihan hyvin mahdollista. Mä aloin katsoa, että mun alapuolella on creeperi huolestuttava. Mutta joo. Elikkä, tää oli ensimmäinen jakso Modsossia. Täällä oli siis Leeko ja Jonne. Ja nähdään ensi jaksossa, se olisi moikka vaan mun puolesta. Mo.